olen Tiina Mansikkamäki ja olen asiakkuuspäällikkönä tuolla toimistolla. Ja olen tavannut Miran jo 20 vuotta sitten ja ollaan oltu silloin samassa työpaikassa ja nyt sitten olen vuoden verran ollut täällä töissä. Mä oon Peppi Kykkänen. Mira on lyhykäisyydessään selitettynä mun anoppi, joten yritys on aika tuttu sitä kautta ja sitten sieltä kautta on päässyt sitten töihin Miraclelle. Ja mä oon siellä toimistolla toimistoapulaisena, teen erilaisia työtehtäviä siellä ja sitten välillä käyn myös tuo siivoilemassa. Minun mielestä Miraclessa on parasta yhteishenki, mikä meillä on kaikkien työntekijöiden kesken, niiden, jotka on kentällä ja meidän, jotka on siellä toimistolla. Mun täytyy vastata vähän samalla tavalla. Meillä on aivan ihana työporukka, aivan ihana yhteishenki ja kaikki siellä sujuu oikein mallikkaasti. Niin se on varmaan parasta Miracle-palveluissa, mitä mä äkkiseltään keksin. Olen löytänyt tieni Miracle-palveluihin vanhan ystävän kautta, eli juuri Miran kautta, että tavattiin tuossa vuosi sitten uudemman kerran 20 vuoden jälkeen ja päätettiin, että tulen mukaan tähän toimintaan ja sitä kautta. No kuten tuossa mä aikaisemmin hieman paljastin, niin Mira on tosiaan mun anoppi, niin sitä kautta on löytänyt tieni Miracle-palveluihin. Yritys on tuttu ja sitten hetken mietinnän jälkeen ja kahvipöytäkeskusteluiden jälkeen niin päätettiin sitten, että mustakin voisi olla jotain apua siellä ja sitten mä päätin tulla töihin. Tämä herättää minussa tämä Kaala sellaisia tunteita arvostusta hirveästi ihmistä kohtaan, joka on 20 vuotta sitten aloittanut yksin tämän ja nyt on tässä pisteessä, niin suuri arvostus. Valtavaa arvostusta tämä juhlakaala herättää ja kaiken lisäksi arvostusta siitä, että työnantaja päättää ryhtyä järjestämään työntekijöille tämmöistä kaalaa ja että työnantaja antaa itsestään ja kaikesta työporukalle sekä kaikille asiakkaille, yhteistyökumppaneille, mitä meillä täällä on tänään mukana, niin todella tunteikkaita ja hyviä fiiliksiä herättää juhlakaala. No työnantajana Miracle-palveluita mä suosittelisin muille juuri tämän takia, että meillä on tosi hyvä yhteishenki ja sitten meillä on muutenkin kaikki asiat työntekijöiden kannalta ajateltu hyvin hyvä työnterveyshuolto ja kaikki tämmöiset, niin kaikki toimii. No mä sanoisin, että mä suosittelisin Miraclea työnantajana ihan nimenomaan just sen takia, ja työpaikkana just sen takia, että meillä on hyvät palvelut työntekijöille, meillä on tosi hyvä yhteishenki, hyvä luotettava porukka, minkä kanssa työskennellä sekä sitten ehkä asiakkaille ja yhteistyökumppaneille niin luotettavana yrityksenä ja vastuullisena ja niin, siinä varmaan lyhykäisyydessä.